Aiotko vastata? En. Mutta mulla on koskettimet, vaikka missä, kuten kitarassa, pasunassa ja pillissä. Muusikkoja etsitään bändiin. Piper, pääsinkö mä sun bändiin? Et. Mä soitan rumpuja. Ja mulla on jo bändi univormukin. Hei, mä en sotke työtä ja muuta elämää. Te ootte nähnyt työpiperin, mutta mulla on mun pimeäkin puoli. Ollaanko me nähty sun valoisa puoli? Kyllä. Jos sä et halua työkavereita sun bändiin, niin miksi sä levität ilmoituksia tänne? Tästä liikkuu paljon muusikoita. Tästä pääsee levykauppaan, kitarakauppaan ja leipäjonoon. Mä en siis halua ketään töistä mun bändiin. Ai sä perustat bändin? Mä soitan kitaraa. Tervetuloa bändiin! Jokainen. Koottavat seikkailut. No niin, tervetuloa Piper ja Billy Piperien ekoihin treeneihin. No niin. Ja vaikka me nimetään bändi mun mukaan, niin teidän sanavalta ei vähene. Koska teillä ei ole ikinä sellaista ollutkaan. YKK, ne! Naks, me ei olla päätetty laulua. Ei niin, mä vaan tykkään laskea. Mutta kiitti kun keskeytit, koska mä menen sekaisin neen jälkeen. Mä kirjoitin laulun. Tykkäätte sen soittamisesta niin kuin mä sen kirjoittamisesta. Sen nimi on Mun sielu nääntyy. YKK, ne! Kaikki mukaan! Mikä hätänä? Teidän pitäisi laulaa, eikä olla vaan taustalla. Niin. Toi laulu on vaan kamalan masentava. Ehkä sitä voisi piristää tamburiinilla. Tai kosketin versiolla. Tyttö! Mitä sä teet? Tyttöilen. Se on mun juttu. Mä en halua sun juttua. Entä mun juttu, haluatko se mun jutun? Sitä ei halua kukaan. Mä en halua tampuriineja missään muodossa tai uutitteilyä. En mitään teidän ideaa. Miksi et? Koska bändi on Piper ja Billy Piperit, eikä Piper ja Billy Pössilöt. 5 minuutin tauko. Ai minkä? Wow, Aster, sun vaatteet sen kun vain kummenee. Ei tää oo vaate. Mä kannan pahvilaatikkoa. Mitä tää kaikki kama on? Vanhoja knick-knack-tuotteita. Jarvis pyysi mua valitsemaan yhden poistetun lelun, joka saa juhlissa uuden tulemisen. Hei. Mä olen firman tuote- ja turvallisuusvastaava. Näiden pitää mennä mun kautta. Mä koitin mennä sun kautta, mutta sä näit mut. Ja nyt me puhutaan. Ehkä joku näistä leluista poistettiin käytöstä ihan syystä, jos ne ei ole turvallisia. Kyllä ne on. Ne on vaan vanhoja yksinkertaisia leluja. Katso,
Niin kuin toi Nicknet-pallo. Sen kun heität ja otat kiinni. Urheilua! Mä sain kiinni! Jäh. No niin, sulla on sormi jumissa. Niin, mä vaan vedän pallon pois. Jani tunge toisen sormen siihen. Kyllä mä kuule hoidan tän. No niin, tämä selvä. Mä testaan nämä vanhat lelut ja varmistan, että ne on turvallisia. Okei, ja siellä on aihetta. No niin, entä kastanjetit? Kuulkaa, mulla on hyvä idea bändille. Tässäpä idea. Älkää antako ideoita. Mut mä järjestin meidät esiintymään Nicknackin juhliin. Niinkö? Toi on aika siisti juttu. Keikkaa pukkaa, miten sä sait keikan? Mä tunnen yhden tyypin. Ai, minkä tyypin? Mut mä olen se. Se olen mä. Sä et tunne sitä. Tää on mahtavaa. Tää voi olla meidän läpimurto. Murtumista puheen ollen. Mä pidin 2 tunnin ruokapaussin, kun oli niin hankala syödä sämpylää. Mä mursin molemmat kädet. Mitä tapahtui? Ai loukkasit sä itses niillä vanhoilla leluilla? En mä ehtinyt edes aloittaa. Mä vaan koitin avata kirjaa. Upea. Bändillä on keikka, mutta ei rumpalia. Älkää huoliko. Nykyään tehdään tosi korkealaatuisia rumpukoneita. Me tarvitaan elävä rytmittäjä. Annetaan apinan yrittää. Nox, miten sä testaat nää lelut molemmat kädet murtuneina? Helposti. Sä siis testaat ne. Mä? Turvatestaan? Hyvä, että selvisin sitä pallosta. Sä pärjät hyvin, et sä ole enää kiinni siinä. Niin sitä toivoisi. Ei tuossa laatikossa ole mitään niin vaarallista kuin tuo pallo. Professori Nicknackin atomienergiapakkaus. Ja mitäs muuta meillä on? Niko Pellen temppukirveet. Nyt ekstra tappavana. Niko Parka. Se kuoli auto-onnettomuudessa. Auton rojusta kuulemma vedettiin pellejä tuntikausia. Niin, mä vein vettä ruiskuttavia kukkia siihen risteykseen. Mä voin. Joo, niin voidaanko me alkaa Juolin kanssa tekemään sinne iltapäivään? Ai sun ensimmäinen kerta rummuissa. Alkaa vääntää sitä Sähän oot loistava. pizzapohjaa. Pakko myöntää, sä Koska oot meillä parempi on rumpali kuin kaksi. apina. No toisaalta apina on parempi sun työssä. Onneksi laitoin sut testaamaan lelut. Ne olikin kaikki erittäin vaarallisia. Häh? Mutta yhtä et ole vielä testannut. Testaa itse! Oo. En mä voi! Mun kädet on murtuneet. Sun ei. Ja tuo näyttää harmittomalta. Keljukallen heti kamu. Näyttää ihan söötiltä.
Laita se vaan veteen ja katso, kun se kasvaa. Mä koitan auttaa sua valitsemaan lelun, mutta jäljellä ei ole kuin laatikko. Hetkinen. Mä rakastan laatikoita. Julkaistaan tämä leluna. Mitä sanot, Aster? Kato, kun se ei kasva. Kesäharjoituksiin, et ainakaan sä. Mitä tää on? Mä ajattelin piristää meidän pukuja. Mitä olet mieltä? Näyttää, kun olisit ratsannut joku lapsen synttärijuhlan. Niin, mä teinkin. Mut ei me siksi näin pukeuduttu. Genevan ehdotus oli hyvä. Ja sillä on silmää muotihommiin. Ja sulla on silmää pelottamaan mua just nytkin. Ihan sama. Tästä puhutaan. Treenataan nyt biisiä. Toki.